Tuolla on stadi ja tuolla on Monterosso. Vittu sä nelaat! Moni on nähnyt siinä sellaista ranskalaisen uuden aallon visuaalista kieltä. Ja se on aika paljon se on muutakin kuin ranskalaista uutta aaltoa. Kyllähän tässä, kun me tätä on suunniteltu, niin on käsitelty aika paljon mitä tahansa urbaaneja leffoja. Spike Lee Do the Right Thing on ollut yksi. Kassovitsin Viha. Mustavalkoinen maailma on saman tien heti abstraktimpi, eli siinä ei kiinnitä huomiota niin kuin vääriin asioihin, jotka on ajan hermoilla, kuten väreihin. Niin se on yllättävää, miten muodinmukaisia värit tiettyillä aikoina. Että sä tunnistat elokuvasta tosi selkeästi. Tuo on 50-luvun leffa, siinä on 50-luvun värit. Tuo on 70-lukulainen, siinä on 70-luvun värit. Ja sitä me ei haluttu, sen takia myös tää leffa on mustavalkoinen. Tää on muuten makea pienen budjetin elokuva, lyhyt elokuva kotimainen, niin lokaatiot eli kuvauspaikat aika haastavia, lyödä poikki koko roba. Me kuvattiin täällä muistaakseni aamu 5:00kin pahimmillaan. Ja se, että saadaan ohjaaja näkemyksessään haluaa tallentaa nimenomaan Helsinkiä. Ja meillä on tossa katukuilu, missä on roba, ja se, että siihen sattuu tulemaan sporat oikealla tavalla, että saadaan se kolina ja ne sporien liikkeet mukaan sinne taustaan, kun ne kuuluu niin olennaisesti Helsinkiin, niin voin sanoa, että tuottajana välillä kello kävi aika kuumottavilla leveleillä. Ei me etsiä muuten minkä oikeisiin duuneihin edes sais. Varsinkaan pahimpaa lounasvuoroa. Elämä kujalla jakautui nimittäin taas 2 osaan. Chillaukseen ja riivaukseen. Riivausta oli kaikki se, joka esti sen chillauksen maksimoinnin. Pahimpana niistä tää loputon massihaaliminen. Monterosson sankarit on siinä mielessä aika uudenlaisia suomalaisia, että niiden identiteetti ei todellakaan muodostu duunista. Että miten Eki sanoo, onko se 5 päivää riivausta ja 2 päivää chillausta? Siihenhän se yleensä kiteytyy. 5 päivää vedetään sitä kivirekeä ja 2 päivää sitten eletään ikään kuin oikeasti. Karakterissa on vähän sellaista niin kuin Uuno turhapuramaisuutta sit tavallaan jotenkin, että osais kuulla vielä sen niin kuin vanhan funkin niin kuin soimassa sieltä takataustalla, kun se menee tavallaan, että siinä ei kyllä niin kuin, tavallaan, että se luimuilu ja niin kuin ehkä niin muilla henkilöillä, Ekillä on niin kuin se ehkä duunin painamisetiikka kyllä, mutta ne muut kyllä silleen niin kuin, ne on sellaisia härskihartikaisia kyllä koko sakki, niin kuin, että niin, sanotaanko, että ehkä nämä Monterosson hahmot ovat kaikki hyvin epätyypillisissä työsuhteissa. Isoroba 33 meillä oli toimisto. Täällä on käytännössä tuo kivijalassa roskisten takana pieni 17-neliö koppi. Ja siellä me skrivattiin silleen, että Jomppa kirjoitti käytännössä käsistä Losissa, missä se asui Los Angelesissa silloin. Ja me oltiin sitten videoskypen kautta yhteydessä. Ja niin kuin pidettiin ihan pitkiä palavereita, 4 tuntiakin saatettiin istua. Vähän niin kuin samassa huoneessa, mutta sitten kun läppäri meni kiinni, niin Sundeli jäi Losiin kirjoittaa ja me oltiin sitten täällä juoksemassa rahoja kasaan Tunnan kanssa. Mennään käymään tuossa Väyrysen sisäpihalla. Joo. Stadin sisäpihat on yksi olennainen juttu kans. Ehkä sitä sellaista miljöötä, josta Monterossokin nousee. Väyrynen, eli yksi elokuvan sankareista tai antisankareista asuu täällä tässä rapussa. Mikä meininki? No ei tässä mikään. No ei tässä lepäily. Pientä flunssaa. Olisiko jopa ehkä poistaa testata spliffi? Väyrynen, niin kuin kaikki Monterosson sankarit, on kasvanut näillä pihoilla samanlaisilla kulmilla. Ja nyt me ollaan käsitelty Ekiä ja me ollaan käsitelty Väyrystä, niin voitaisiin varmaan mennä juttelemaan Petsonista ja meidän enkelimäistä naispääosan esitteestä tuonne Koffin puiston suuntaan. Kaupungin kuvien lisäksi tietenkin kaupungin äänet oli aika olennainen osa näiden ohjaajien maailmankuvaa, kun ruvettiin tekemään elokuvaa. Sporat, kuilujen kaiut. Lokkien soundi, semmonen stadin niin kuin semmonen subliminaalinen maailma, jota ei normaalisti niin kuin ihminen ehkä niin kuin rekisteröi, mutta se on täällä ympärillä.
sporien, kiskojen natina ja kitinä ja mihinköhän jomppa jäi sieltä? Ei säädetä. Ei nyt säädetä. Se vaan pistää kiinni, mutta siinä oli joku ihan vittu. Nyt saat hämyjä. No niin, jatketaan. Okay. Niin. Eli puhuttiin sporien natinasta ja kitinästä ja sitten tietenkin tää musamaailma, joka oli todella tärkeä. Musassa mä muistan, että te puhuitte kerroksellisuudesta, siitä miten kaupunki on niinku kerroksellinen paikka, jossa eri ajan jaksot näkyy erilaisina rakennuksina, erilaisina kerroksellisina ilmentyminä, niin ihan samalla tavalla myös musa on tässä elokuvassa sekä ihan huippumodernia Mikko Viljakaisen, Vilungin, Timo Kaukolammen ja Uuden Fantasian ja DJPPn näiden tyyppien luomaa nykyjuttua, niin myös vanhaa musaa, vanhaa stadimusaa, vanhaa Hectoria kuullaan avausbiisinä ja niin edelleen. Ja sitten taas siitä tarina tiivistyy siihen, että kun tulee lopputekstit, niin sitten puhutaankin aivan överi slangia nykyhetken urbaanin rap-musiikin toimesta. Ja toi kerroksellisuus oli just tärkeää siihen meidän pyrkimykseen tehdä vähän niin kuin ajattomampaa sellaista, jos todistetaan, että nämä niin kuin kumpuaa tästä ympäristöstä vaikka 50-luvulta niin kuin näiden omien vanhempiensa tuotetta ikään kuin ja se on jatkumoa sellaista isompaa stadin tarinaa. Kyllä. Koffari. Tämä meidän niin kuin iso set piece tapahtui näillä portailla ja se oli ensimmäinen kuvauspäivä ja sitä kuvattiin antaumuksella. Ja sitä kuvattiin siis niin antaumuksella, että kamera vietiin välillä tonne ja se oli täällä ja monessa muussa paikassa ja meillä oli stuntti tossa tekemässä tän porraskohtauksen. Ja siinä oikeesti jopolla ajaminen lattaruukosella vanhalla jopolla ajaminen näitä portaita alas, niin saa tulla viivalla. Ihan kovin moni tyyppi ei tuu nimittäin ehjänä tuolta alas. Tai kyllä. Pystyssä ylipäätään. Muissa elokuvissa jahdataan ihmisiä autolla, mutta meidän elokuvissa jahdataan ihmisiä pyörillä. Pyydettiin kuvaajalta, että me halutaan sellainen niin pumppizoomi sitten, kun tässä niin kuin tullaan alas. Ja sitten se oli eka kuvauspäivä ja sitten me heti ristittiin pumpiksi ja zoomiksi. Monterossa on tarinan tapahtuma lähtee oikeastaan liikkeelle täältä Koffin puistosta, joka on päähenkilö Ekin haavemaailman tai ideaalimaailman kuva. Se on mesta, jossa pystyy elämään sitä chillausta ilman minkäännäköistä riivausta, mutta riivausta on tiedossa, kun loistavasti, karhean komeasti Ekiä esittävän Manne Tainion paras kaveri Petson, jota esittää tyylikkäästi Jani Toliin, niin syntyikin kilpakoisesta tilanne, kun tuolta alhaalta nousee enkelimäinen hahmo kuin Afrodite tuon lampareen kuohuista, joka nyt on kuiva tosin. Ja aivan ihana Laura nousee sieltä ja aiheuttaa vakavan kilpakoisesta tilanteen näille jätkille. Niin, vähän eri meininki kuin vanhoissa leffoissa. Toikin dynamiikka on tietyllä tavalla muuttunut aika paljon. Niin Tauno Palo ei nyt pyöritä vaaleaverikköä ja tummaverikköä, vaan käykin niin, että punapää pyörittää kahta äijää täysin suvereenisti ja se on ehkä ihan oikein. Ehdottomasti ja siinä vaikka se ehkä alkaa sillä lailla, että tämä aamuhahmo on ikään kuin vähän tällaisen miehisen katseen kohde, niin tarinan lopussa käy kyllä selväksi tavallaan, niin kuin, että nämä kaksi äijää on ihan pelattu niin kuin pussiin sillä lailla. Ja niin. Niin kuin... Kuka jallittaa ketäkin. Niin. Viimeistellä niin sitten poistettua. Eka päivä. Ei kun hetkinen, toi ei ollut eka päivä. KKL kuskit sun muut on messissä siinä hommassa. Eikö se ole? Mun mielestä se on